Mitäs kuuluu Jesse Kaikurannalle? No mitäs tässä? Keikkaa. Keikkaa paljon, että nyt alkaa keikkatauko toukokuun alusta. Ollaan kuukausitauolla, mutta sitten taas kesällä mennään. Kuinka paljon kesällä on keikkaa? On sitä kyllä ihan niin kuin joka viikonloppu voi sanoa, että on niin kuin jossakin päin Suomea. Minkälaisia keikkoja on luvassa? No siellä on muutama semmoinen niin kuin pienempi festarikeikka ja sitten on tuommoista niin kuin ihan klubikeikkaa. Ja, että ei ole isoja festareita nyt vielä. No iskelmäfestari nyt on tietysti iso, että siellä ollaan sitten tuolla. Että se nyt on semmoinen ehkä niin kuin se isoin festarikeikka nyt kesällä. Nyt on vuosi kulunut siitä, kun sä olit Voice of Finlandissa. Mm. Miltä se tuntuu nyt miettiä sitä aikaa? No jotenkin kaukaiseltahan se tuntuu siis silloin, kun on niin paljon tapahtunut vuoden aikana. Jotenkin, että jos olisi niin kuin, ehkä jos olisi ollut hiljaisempaa tämä vuosi, niin se tuntuisi, että siitä olisi lyhyempi aika, mutta nyt se tuntuu jotenkin, että, se olisi niin kuin, että siitä olisi monta vuotta. Että se jotenkin tosi jännästi mennyt aika, että no nythän on finaali perjantaina, että sinne mä oon menossa katsomaan finaali, että saa sitten nähdä, minkälainen fiilis tulee, kun muistaa itse sen hetken, kun oli siellä toisella puolella. Milläs mielin sä oot kattonut nyt tätä toista kautta? Siis tosi vähän mä oon pystynyt katsoa, että se tulee aina semmoiseen aikaan jotenkin, että joko mä oon itse keikalla tai sit mä oon niinku tulossa keikkareissulta just pois, kun tulee sunnuntaina uusinta. Että se on ollut vähän silleen vähän hankala aika niinku se, että tosi vähän tullut silleen seurattua, mutta että kyllä mä oon sit ylittänyt, että oon mä aina niinku sit kattonut ne klipit jostakin ja myöhemmin ja sitten niinku silleen totta kai aina niinku seurannut sitä, että kuka tippuu ja että mikä siellä on niinku meininki. Mistä sä luulet, että tämän sun sitten suosio tässä nousi korkeimmalle näistä viime vuoden finalisteista? Tosi vaikea se on niin kuin itse sanoa, että jotenkin en tietysti kyllä miettinytkään siis sillä lailla sen kummemmin, mutta että nyt vaikka niin kuin yrittäisikin miettiä, niin tosi hankala jotenkin silleen miettiä, koska se on kuitenkin kun itse elää sitä siinä koko ajan samalla, niin tosi vaikea jotenkin katsoa niin kuin ulkopuolelta, että mikä siinä sitten olisi se juttu, että mikä se sitten on. Että totta kai mä oon tosi tyytyväinen, että näin kävi, että en valita tippaakaan, mutta että se, että niin kuin vaikea sanoa, että mikä se sitten on se syy. Minkälaista palautetta sulle sitten on tullut sun musiikista ja esiintymisestä? Tosi hyvää palautetta on tullut siis. Ja niin kuin mahtava huomata, että mulla on niin kuin kertynyt semmoinen tietynlainen fanikanta ja kuitenkin ketkä on niin kuin tosi, että ne seuraa tosi paljon mitä mä teen ja on niin kuin tosi käy paljon keikoilla ja niin kuin eri puolilla Suomea keikoilla, että se on myös tosi hienoa. Että on niin kuin muutamia, kenet aina tunnistaa sieltä silleen niin kuin samat tyypit silleen niin kuin eri keikkapaikoista ja se on tosi, mun mielestä tosi kiva. Ja että keikkojen jälkeen on tosi semmoinen niin kuin hyvä meininki, että ihmiset haluaa niin mareita kuvia ja että tosi semmoinen ihan rockistara meininki tulee jopa välillä. Mitä ne sitten sulle sanoo, miksi ne tulee uudestaan ja uudestaan sun keikoille? Niin se, no, ehkä siis no, että joku siinä mun musiikissa on semmoinen, mikä koskettaa niin kuin heitä sitten jotenkin henkilökohtaisesti niin kuin tosi isosti ja se ehkä niin kuin no se yksi minkä mä nyt osaan sanoa niin kuin varmasti, että mikä on varmaan semmoinen, tai nyt varmasti, mutta siis se, että mikä varmaan on niin kuin yksi ainakin syystä, että miksi ihmiset tykkää musasta, on se, että ne sanotukset on semmoisia, että ne pystyy jotenkin silleen katsoa aika monelta kantilta ja ne pystyy ehkä niin kuin siirtämään aika hyvin omaa elämäntilanteensa sitten, niin kuin, että mikä se sitten milloinkin on, niin ne pystyy jotenkin silleen, että ne ei ole semmoisia yhden vastauksen biisejä tai niin kuin sanotuksia, että niissä ei ole vaan semmoista yhtä oikeaa jotenkin tulkintatapaa. Niin susta on puhuttu, että sä olet vahva tulkitsija. Niin. Se on varmaan ainakin yksi, mikä ihmisiin sitten puree. Niin, se voi olla. Se on just ehkä se, mitä on tosi vaikea itse jotenkin miettiä, koska mä vaan niin kuin laulan, että en mä mieti sen kummempia sitä, että mitä mä niin kuin teen. Että se on enemmänkin se vaan, että menee lavalle ja laulaa. Onko susta tullut tämmöinen suomalaisten tunteiden tulkki? en mä tiedä. Vaikea sanoa. Mikä niissä sanotuksissa sitten sun mielestä on sellaisia, mitkä ihmisiä koskettaa? Se on varmaan se, että ne on kuitenkin niinku suuri osa kuitenkin jotenkin liittyy niinku ihmissuhteisiin ja se, että se on kuitenkin, ne on jotenkin aina kuitenkin ihmiselle semmoisen niinku ikuisuusasia, että se ei niinku koskaan häviä ihmissuhteet kuitenkaan maailmasta, että on ne sitten kaverisuhteita tai perhesuhteita tai sitten niinku rakkaussuhteita, että jotenkin tuntuu, että ehkä se semmoinen, että niihin on just sen takia helppo samaistua, koska kaikki on kokenut ne asiat, mitä mä niinku laulan. Että ne ei ole varmasti kellekään niin kuin tietyllä tasolla niin kuin vieraita. Onko kuulunut sitten jotain soraääniä, että ihmiset ei välttämättä sitten myöskään tykkäisi sun tyylistä? Ja On. Että ei se todellakaan mitään niin kuin pelkkää semmoista, niin kuin, että kaikki olisi ihan pähkinöinä. Että kyllä se niin kuin, on paljon myös niin kuin sitä semmoista, niin kuin, että ei tykätä. Ja mun mielestä se on tosi ok, että niinhän se pitääkin olla.
onko joku tietty juttu, mikä sitten ärsyttää? No monet on tietysti sitä semmoista, että niinku, että tuommoista nyyhkymusiikkiä ei jaksa kuunnella. Että se on varmaan se isoin, mitä tulee. Tai se yleisin. Ootko sitten ajatellut tehdä muutakin kuin nyyhkymusiikkia? No siis, kun sehän siinä on ehkä se ristiriita, kun mä en taas koe, että se on nyyhkymusiikkia. Että mä niinku, en jotenkin ajattele sitä sen niinku, sillä lailla. Mutta että, niinku, totta kai siis pakkohan niinku, artistina on myös tehdä niinku, monipuolista. Että ei se voi niinku, mennä semmoiseen vaan niinku, yhteen jotenkin kasaan, että mitä niinku. Että totta kai se niinku tietynlainen se, niinku se oma tyyli pitää säilyttää, mutta se, että sinne kuitenkin se oman tyylikin mahtuu aika paljon variaatiota. Että kyllä mä niinku uskon, että se musiikki tulee myös muuttumaan niinku tässä sitten, kun enemmän tehdään levyjä ja muuta, niin se tietysti jalostuu sitten tietynlaiseksi niinku vielä. Ja varmasti niinku muuttuukin tuosta, mitä se nyt on ollut. Mihin suuntaan se muuttuu? No, kyllä mä uskon, että se menee niinku. Se tietysti syvenee totta kai niin kuin se vielä se mun olemus tietysti niin kuin musiikissa syventyy niin kuin ihan automaattisesti myös sen takia, kun nyt on tehnyt enemmän ja on tehnyt keikkaa tuolla materiaalilla, niin se, että se niin kuin syventyy se tietysti se, niin kuin se sieltä se jotenkin se mun vielä se syvin olemus. Ja sitten no mulla itsellä on semmoinen, niin kuin, että mä haluaisin mennä enemmän vähän niin kuin konesuuntaan vielä, että niin kuin, ei nyt tarkoita mitään siis semmoista, niinku, mitään nyt ihan niinku, diskomusaa, mutta joka tapauksessa niinku, sille, että enemmän niinku, koneita ja enemmän semmoista vähän niinku, rytmisyyttä ja enemmän ehkä semmoisia niinku, muitakin niinku, rytmivaikutteita kuin pelkästään semmoinen niinku, perus suomalainen rytmimaailma. Onko sitten sanotuksiin tulossa jotain uutta vivahdetta jatkossa? No joo, siis mä oon mun sanottajan Saara Törmän kanssa keskustellut paljon asioista ja kyllä se niin kuin, totta kai myös se niin kuin, syvenee, se, että mistä niin kuin, lauletaan ja millä lailla. Että varmaan, tai siis mun semmoinen niin kuin, tietynlainen, mitä haluaa, on totta kai sanoa asiat niin kuin, suoraan. Että jotenkin siihen suuntaan ehkä mennään nyt enemmän vielä, että puhutaan niin kuin, ihan niin kuin, suoremmin asioista, mitä niin kuin, aikaisemmin. Että vähemmän kielikuvaa ja enemmän faktaa. Milloin tätä uutta Jesseä sitten on kuultavissa? Se on nyt tässä lähiaikoina ehkä, se vähän riippuu nyt, että kyllä se varmaan tuonne syksyllä menee, että niin kuin, ennen kuin mitään uutta materiaalia tulee. Minkälaisia unelmia sulla ylipäätään on muusikon uralla? No siis totta kai niin kuin, olisi kiva tehdä erilaisia prokkiksia niin kuin eri tyyppien kanssa ja eri niin kuin semmoista, niin kuin olla solistina erilaisissa asioissa, niin kuin, että ei tekisi vaan niin kuin, niin sanotusti sitä niin kuin omaa musiikkia sillä lailla, että tekisi, niin kuin, että voisi mennä niin kuin enemmän myös sit, niin kuin muuhun suuntaan. Että kokeilla vähän niin kuin eri kokoonpanojen artistina olemista. Että se olisi ainakin yksi sellainen, mikä olisi tosi kiva kokeilla joku isojen big bandien tai iso orkesterin kanssa, muuten niin kuin jousiorkesterin kanssa ison tai jotakin, mutta että kyllä se varmaan se iso unelma on kuitenkin se, että saisi vaan niin kuin tehdä tätä nyt yleensäkin niin kuin, yleisesti ottaen nyt niin pitkään, kun sitä nyt vaan niin kuin voi tehdä. Kiitos. Kiitos.